Tänään käpistellään tämmöistä uutta takavalo-laitetta ja vertaillaan sitä tähän mun hyvin palvelleeseen Garminin takatutkaan ja luonnollisesti käydään myöskin koeajo. Niin morjesta. Cycle Plussa, jonka minipumppujakin on täällä käsitelty ja treenereitäkin, niin lähetti mulle ihan lausuntoa varten heidän ensimmäisen takatutkatuotteensa. Pyysi multa niin kuin konsultaatio kautta arvioita siitä, että mitä tykkään, ja mä ajattelin tässä nyt tehdä sen arvion ihan julkisesti, kertoa teillekin, että minkälainen laite on kyseessä. Ei ole siis mikään varsinainen maksettu video, mutta yllättäjä pyytävät, että hei, kun mulle lähetti, niin en mä myöskään tästä mitään on maksanut. Ja tuossa videon kuvauksessa on siis affiliate-linkkejä Cycle Plussan minipumppuihin, mainioita vehkeitä, ja myöskin treenereihin ja mittareihin sun muihin. Eli jos sitä kautta osat, niin mä saan niistä provikan, niin olkoon tämä kaupallinen video. Tämän pakkauksen sisältöä kun ensin katsotaan, niin on itse tutka takavalo, yhdistelmä siihen käyttöohje, latausjohto USB-C. Sitten on erilaisia kiinnikkeitä erilaisille sotilatolppaprofiileille, eli laitetaan tämä tähän ja valo tähän ja sitten jommalla kummalla remmillä tolpan ympärille riippuen siitä tolpan paksuudesta. Eli hyvin samanlainen mekanismi kuin Garminillakin, mutta lisäksi tässä on sitten satula kiskoihin kiinnitys, mikä on erittäin hyvä idea, siihen ruuvit ja työkalu ja myöskin tämmöinen karkuremmi vastaava mitä Garminin mittareissa on, mutta tutkassa muistaakseni ei sellaista tule. Nyt jos katsotaan tämän laitteen itsensä ominaisuuksia, niin täällä on ensinnäkin latausportti, hyvin suojattu USB-C-portti, yksi käyttökytkin, eli kun sitä pidetään pohjassa, niin laitteeseen tulee virta päälle ja näitä valomoodeja on, tässä on yksi, joka ei palaa vielä täysillä, klikataan kytkintä kerran, valo kirkastuu, seuraava moodi on vilkku, sitä seuraava on tämmöinen niin sanottu breathe mode, joka voimistuu ja hidastuu, ja sitten on vielä moodi, jossa ei ole valo päällä, mutta tutka silti on. No tässä tulikin heti yksi ominaisuus esiin, eli vaikka tässä on niin valo pois päältä, mutta laitteessa on silti virta, niin jarruvalo toimii. Eli tässä on sisäinen tunnistin, joka tunnistaa hidastuvuuden ja toimii jarruvalona. Mutta jos me laitetaan tämä tähän ensimmäiseen moodiin, mitä äsken katsottiin, valo kirkastuu, kun vauhti hidastuu. Mutta jos tämä on jo valmiiksi tässä täysin kirkkaassa moodissa, niin silloinhan se ikään kuin ei toimi, tai se kai toimii, mutta koska se voimakkuus on sama, niin se ei näytä ikään kuin toimiva. Myöskään ei tässä blinking vilkkumodessa, samoin kuin myöskään tässä breathing modessa, niin tuo jarruominaisuus ei ole käytössä. Vaan silloin, jos se on tässä ei-maksimi toiminnassa, joka nyt ehkä se todennäköisin käyttötapaus on, tai sitten jos valo ei ole ollenkaan päällä. Tässä on siis yksi merkkivalo, reilun millihalkaiseltaan oleva vihreä valo, jonka väri kertoo patterin statuksesta. Jos on yli 30 rossaa, se on vihreä, jos on alle 30 rossaa, se on punainen. Jos se vilkkuu, niin tutka-ominaisuus ei ole käytössä. Jos se palaa tällä yhtenäisesti, niin silloin tutka on päällä. Ja tätä tutkaa sä et oikeastaan tästä laitteesta itsestään saakka mitenkään pois päältä. Eli se tapahtuu täältä kännykkäappen puolelta, josta saa myöskin näitä valojen muita ominaisuuksia määriteltyä. Eli ensinnäkin toissa on toi Steady Light Mode, joka on nyt 50%, on siis se himmeempi niistä takavaloista, jotka sitten kirkastuu. Steady Light Mode 2 on 100 rossaa, jonka takia se jarruvalo ei siinä näytä miltään, kun se on oletuksena 100. Jos sitä siis pudottaa, niin rupeaa siinäkin jarruvalo toimiin. Flashing pattern eli vilkkuvalo, se vilkkuu täydellä teholla 100%, breathing pattern samoin, eli se semmoinen hitaasti sykkivä, niin se käy mahdollisimman kirkkaassa. Mutta siinä alla on sitten tämä radar switch, jolla saa tutkan pois päältä. Jos haluaa, no en tiedä minkä takia haluaisi, jos tämmöisen ostaa, niin aika kallista on pelkkänä takavalona. Mutta täältä sen siis saa pois tarvittaessa. Sitten on radar flash switch. Niin joo, eli siis sama kuin tuossa Garminissa, niin kun auto lähestyy takaa, tämä alkaa vilkkumaan, niin sen toiminnon saa pois päältä. Brake reminder switch. Niin se on tietysti toi jarruvalon eliminointi. Mutta sitten jos näihin teknisiin ominaisuuksiin syvemmälle mennään, niin mä ajattelin, että verraillaan tähän Garmin RTL 515, jota mulla on ollut monta vuotta käytössä,
niin vähän, että miten tämä siihen suhtautuu. No ensinnäkin koosta nähdään, että tämä on matalampi. En tiedä, onko vähän tylsemmin muotoiltu ehkä. Paksuus on sama, leveys on käytännössä sama ja paino, jos katsoo, niin tämä on 65 grammaa, speksissä taisi olla 67 ja sitten tämä Garmini 72, eli siinäkään suhteessa ei oikein tule mitään eroja. Jos katsotaan paperilla tämän tutkan toimintoa, niin Garmini havaittiin 140 metristä, tämä väittää havaitsevansa 160, eli ei nyt kauhean merkittävää eroa. Samoin kohteen nopeus 10-160 kilometrin tunnissa Garminilla, tällä on 6-160, eli likimain sama, pikkasen aina pistää paperilla ainakin paremmaksi tämä SAIC Plus. Tutkan havaintokulma on molemmissa täysin sama, 40 astetta. Mutta jos sitten katsotaan niitä ominaisuuksia, missä niitä eroja alkaa oikeasti syntymään, kaikkia ominaisuuksia ei voi oikein vertailla paperilla, koska kaikkia ominaisuuksia ei ole kerrottu molemmista. Mutta esimerkiksi kirkkaus vilkkumoodi, niin Garmin sanoo, että batterin kesto, akun kesto on 6 tuntia, mikä pitää suunnilleen paikkansa. Niin tässä väitetään, että se on 22 tuntia, mikä on aivan älyttömän kova, jos pitää paikkansa. Yksi mikä on jännä, niin valovoima, en tiedä kuinka hyvin näkyy kameralle, niin molemmissa 20 lumenia. Ja jos pistetään kirkkaalle vilkulle, niin Garmin väittää, että valovoima on 65 ja tässä 40. Mikä nyt suunnilleen näyttää ihmissilmäänkin samanlaiselta, eli Garmin on voimakkaampi. Mutta se, että tuo tasainen valo, sanotaan, että se olisi molemmissa 20. Ja tämähän näyttää selvästi kirkkaammalta tämä Garmin. Mikä varmaan liittyy nyt siis lumenin määritelmään, joka on siis valovoima, mikä ylipäätään tästä lampusta lähtee. Niin tässä Garminissahan tämä on tämmöinen pistemäinen. Siinä on vähän tämmöistä linssiäkin. Ja tässä se jakaantuu isommalle alueelle, jota mä luulen, että se intensiteetti vaan on tässä voimakkaampi. Että vaikka se lumenimäärä voi olla oikeasti sama, niin tässä se on pienemmälle alueelle pukattu. Niin sen takia tämä näyttää kirkkaammalta. Paperilta myöskin löytyy semmoinen rajoite, joka mun mielestä aika paljon tuo nyt sitten tälle miinusta, on se, että käyttölämpötila ei saa olla miinusta. Eli plussa lämpötilassa pitää olla käyttölämpötila. Garmini lupaa -20 asti toiminnan ja suunnilleen niin se tekeekin. Toki akun varaus sitten kyllä putoaa nopeampaa, mutta mun mielestä aika paha vajaus, jos sitä ei pysty pakkasessa ollenkaan käyttämään. Toki kesä on suurinta käyttöaikaa näille, mutta silti. Suojaus tässä on IPX6, kun Garminilla IPX7, eli tätä pystyy jo vähän aikaa pitämään veden allakin sen mukaan. Tämä kestää nyt kaikki käytännön ajo-olosuhteet kyllä tämäkin, että siinä mielessä ei mitään vakavaa puutetta siinä mielessä. Sitten jos tätä asennusta katsotaan, niin tämähän sopii Garminin kiinnikkeisiin ihan sellaisenaan, mutta jos nyt laitetaan kuitenkin tämän mukana tulleet kiinnikkeet, niin näistä paloista nyt varmaan tämä sopii parhaiten tuohon tolpan muotoon. Siihen tulee päälle tämä. Ja sitten jompikumpi näistä remmeistä vedetään täältä ylitte. Ihan ok kiinnitys tuntuu olevan ja tämä on kyllä hyvä bonus tämä satula kiskokiinnitys, silloin jos ei ole satulalaukkoa, niin sen saa ylemmäksikin kiinni. Eli varusteeltaan tämä on kyllä parempi kuin Garminin mittari. Ja se akun kesto on ehkä tähän mennessä niin kuin huimin ero paperilla. Katsoin sitten kuinka se toteutuu. Semmoinen muuten siihen vielä, että tässä on tämmöinen virransäästötoiminto, että kun pyörä pysähtyy joskin aikaa, niin valo sammuu ja syttyy taas, kun pyörä lähtee liikkeelle. Eli ilmankäyttökytkemen käyttöä liittyy siihen samaan liiketunnistimeen, mihin se jarruvalokin, niin sehän vielä lisää entisestään sitä akun kestoa. Semmoista ominaisuutta tuossa Garminissa ei ole, mikä nyt jos sä menet vaikka kahville, niin se valo mulla ainakin niin palaa aina koko ajan senkin aikaa, eli lyhentää sitä käyttöaikaa. Ja sitten tosiaan tämä käyttölämpötila homma taas vie niin kuin tältä pisteeltä pois. Hinnaltaanhan tämä on semmoisen 3/4 halvempi kuin Garmin, eli se tietysti haukuttaa. Mutta jotta me pystytään sitä tutkaa hyödyntämään, niin meidän täytyy tämä tietysti parittaa tuohon mittariin kaveriksi, että se tämän näkymä näkyy siellä meidän mittarilla. Lähdetään täältä sitten Garminista kattoon.
asetukset, tunnistimet, lisätunnistin, etsi kaikki. Tutka. Nyt se ilmestyi tänne tunnistimeksi, niin sitten voitaisiin lähteä tien päälle kokeilemaan. Tässä vaiheessa videon tulee pieni aikasiirtymä, nimittäin mä testasin tätä jo talvella, jolloin tuo videon alkuosa oli kuvattu, mutta tämä laite ei ollut vielä ihan sillä tasolla, mitä mä toivoin tän olevan. Eli tähän on sen jälkeen tehty sekä softa- että rautapuolelle päivityksiä, ja nyt tämä alkaa olemaan semmoinen, että tätä uskaltaa suositella jo katsojillekin. Eli nyt tämä toimii mielestäni ihan verrokkilaitteen tavalla. Ongelma oli silloin talvella se, että se näytti jo kaikki autot, mutta näytti myöskin paljon haamutulkintoja, eli joitain heijastuksia siihen tutkasignaaliin, mikä se tulkitsi autoksi. Tällä reissulla mä oon nyt nähnyt yhden semmoisen heijastuman tuossa mittarissa, kun ennen niitä oli niin kuin yli puolet havainnoista. Eli erittäin paljon menty eteenpäin, ja nyt tämä on mun mielestä jo käyttökelpoinen laite. Sikäli oli hyvä, että testi aloitettiin jo talvella, että mä sain testattua myöskin tämän pakkaskestävyyden. 13 oli pakkasta, kun mä tällä ajelin, ja sinänsä se ei tuonut mitään ongelmia. Varmistin vielä valmistajalta, niin sanoin, että joo, että se on vaan sen takia, että se akun kesto on pakkasessa lyhyempi, mikä luonnollisesti on kaikissa tämmöisissä laitteissa, mutta verrattuna taas tähän verrokkilaitteeseen, niin se akun kesto on oikeasti niin paljon parempi, kestää ihan ylettömän kauan. Hei, kiitos kun katsoit tämän videon, toivottavasti tästä oli apua, jos tuota kiinnostaa, niin linkit löytyy tuosta alhaalta. Nähdään taas. Moi moi! Valmistajalla on ainakin nopea reagointikyky palautteeseen. Mä nimittäin kerron heille, että tämä saatolla tulppakiinnike on mun mielestä vähän liian pehmoisesta materiaalista tehty. Se jää vähän semmoiseksi vempulaksi se kiinnitys. Niin nyt sieltä tuli jo uudet, vähän kovemmasta materiaalista tehdyt kiinnitkeet tilalle. Ja tuohon saatolla kiskokiinnitykseen, niin tästä nostaa vaikka koko pyörän ilmaan.